Hyvä, eli olen Hanna Tulensalo ja toimin tällä hetkellä Pelastakaa lapsissa kehittämispäällikkönä ja muuten tausta on aika lailla tuolla kuntapuolella pääkaupunkiseudulla. Olen ollut pitkään tehnyt lastensuojelun kehittämistyötä ja kehitellyt lastensuojelun lapsikeskeistä tilannearviota ja lapsen kanssa työskentelyä noin niin kuin muutenkin. Et siinä ehkä kiteytetysti ne niin kuin keskeiset kehittämiskohteet, minkä parissa on työskennellyt. Ja sitten itse asiassa toimin tällä hetkellä tässä LAPE-hankkeessa puheenjohtajana siinä monitoimijaiden arviointiryhmässä. Ja minua toivottiin lastensuojelun näkökulmasta nyt tähän niin kuin kommentoimaan. Ja mä huomaan, että varsinkin kun toimin siinä monitoimijaiden arviointiryhmässä, niin minun on hirveän vaikea katsoa vain lastensuojelun näkökulmasta, koska jotenkin se niin kuin oma ajattelu on kääntynyt tässä jo varmaan niin kuin pitkän ajan saatossa, mutta erityisesti kyllä tässä tämän työskentelyn aikana, että enempi katsoo asioita niin kuin kokonaisuutena. Ja mun mielestä nämä kaikki niin kuin tämän päivän, nämä kolme esitystä tässä nyt kolme aikaisempaa, niin kuin jotenkin vaan vahvistaa sitä, että miksi meillä on hirveän järkevää tehdä myöskin yhdessä niin kuin lastensuojelu- ja peruspalveluiden yhdessä, että miten hirveän paljon sitä tietoa ja ymmärrystä niin kuin lapsesta ja lapsen tilanteesta on jo siellä niillä tahoilla, jotka toimitte siinä hyvin lähellä lapsen arkea, että olisi ihan hullua olla jotenkin hyödyntämättä sitä ymmärrystä ja tietoa myöskin lastensuojelussa. Kun yritän katsoa nyt ihan puhtaasti niin kuin lastensuojelun näkökulmasta, niin mulle jotenkin se niin kuin yhteistyö on aina ollut se hyvin tärkeä elementti. Et mä ajattelen, että lastensuojelussa ei voida tehdä ja toimia yksin, ja tiedän, että tämä on hyvin niin kuin laajasti tämä näkemys niin kuin jaetaan, että me tarvitaan sitä yhteistyötä ja sitä muiden tahojen, jotka lasta ja perhettä tuntee, niin näkemyksiä siitä, jotta saadaan muodostettua sitä kokonaiskuvaa ja ymmärrystä siitä, että mitä lapsi ja perhe tarvitsee. Ja mulla tulee mieleen tämmöisiä niin kuin jo kehiteltyjä juttuja, että esimerkiksi kun viimeksi toimin kehittäjän sosiaalityöntekijänä tuolla Vantaalla, niin Vantaallahan oli kehitetty jo varhaiskasvatuksen kanssa yhdessä niin kuin lastensuojelun varhaiskasvatuksen toimintamuotoja, että miten voidaan siis toimia yhdessä, ja ihan näitä niin kuin yhteisiä lomakkeita, jotka lähti sieltä varhaiskasvatuksen puolelta lapsen, nyt voin sanoa väärin, mutta siis muistelisin, että tämmöinen niin kuin lapsen perustietolomake, jota kehiteltiin Kehra-hankkeessa, siis kehiteltiin, ja mä olin sitten vaan niin kuin sen jälkeen sitä toteuttamassa yhdessä sitten muiden toimijoiden kanssa, että miten se siellä käytännössä, ja toimii mun mielestä niin kuin ihan hirveän hyvin, että aivan niin kuin loistavia tämmöisiä yhteisiä toimintamuotoja. Mietin tuossa, kun esittelit tätä laajan terveystarkastuksen, että miten valtavasti siinä tulee sitä tietoa, että ilman muuta niin kuin pitäisi saada semmoiset niin kuin toimivat systeemit siihen, että miten se on niin kuin käytettävissä, että jos vaikka koetaan, että lastensuojelun tarvetta selvittäessä olisi jo hyvä tietää sitä, että mitä kaikkea niin kuin vaikka näissä terveystarkastuksissa on jo käyty läpi, että miten saataisiin siihen semmoiset toimivat systeemit, että se olisi niin kuin se tieto käytettävissä. Joo. Arja pyysi mulle vaan kauhean lyhyt, mutta mä vielä mainostan. Eli tänään julkaistaan tämmöinen lapsen elämäntilanteen ja tuen tarpeiden lapsikeskeinen monitoimijainen arviointi täällä THL:n julkaisu, johon ollaan siis on ollut mukana tässä toimittamassa ja yhden artikkelin kirjoittanut, ja tähän ollaan pyritty kokoamaan niin kuin sitä ymmärrystä, mitä lastensuojelun näkökulmasta arvioinnista tällä hetkellä on, kun sitä lastensuojelun puolella on kehitelty jo 2000-luvun alusta pitäen. Että tämä voisi olla nyt semmoista niin kuin pohjaa, mistä voidaan sit jatkaa nyt nimenomaan niin kuin sitä yhteistä työskentelyä ja sitä yhteisen monitoimijaisen arvioinnin niin kuin kehittelyä. Oliko tämä riittävän lyhyt nyt? Oli tämä riittävän lyhyt. Nyt mä päästän myös muut vähän sen tänne mukaan. Että se on kauheata, kun mä rajoitan. Oikeastaan mä pyytäisin tänne Marken nyt, ja sitten voitko Päivi tulla myös? Mä ajattelin, että kuitenkin. Ja Kirsi sieltä, ja sitten Eeva on siellä vielä. Niin, joo. Mä ajattelin, että
Mä jatkasin nyt tuosta oikeastaan, Hanna, mihin sä päädyit siihen tavallaan tähän monialaiseen ja, tai monitoimijaiseen palvelutarpeen arviointinäkökulmaan. Kun oikeastaan nyt tässä, kun tätä kuuntelee, niin toisaalta sä viittasit siihen, että pitäisi hyödyntää tavallaan se jo tehty työ. Mut että, ja sopiks teille, että seisotte tämän nyt pienen pätkän? Eli tässä ei tullut 1,5 tunnin seisontaa nyt, vaan tämmöinen lyhyt pätkä. Sitä tavallaan, että kun siellä on tavallaan neuvolapalveluissa on nämä laajat terveystarkastukset yhtä lailla jo, äitiys- ja lastenneuvolassa, kouluterveydenhuollossa, ja siellä tavallaan siellä on niin kuin, siellä tehdään siinä jo siinä työn ohessa sitä avun, tuen ja palvelutarpeen arviointia. Sitten tulee sosiaalihuoltolain mukaiset, varhaiskasvatus tekee myös. Miten te oikeastaan näette, että no tehdäänkö sitten tavallaan monta arviointia peräkanaa, vai miten tässä oikein jatketaan tämän asian kanssa? Eli tämmöisillä kysymyksillä lähtisin. Joo, ole hyvä. Joo, tosi hienoa, että nyt teillä on tämä julkaisu tulossa, ja kiva kuulla siitä, että minkälaista sitä lastensuojelun monialaista arviointia, miten sitä on kehitetty ja minkälaisia malleja siellä on. Ja varmaan tarvitaan semmoista yhteistä työskentelyä ja muuta, mutta todella meillä on paljon jo ikään kuin valmiita malleja myös siellä peruspalveluissa, että täytyy niin kuin, ehkä mä ajattelin, että enemmän on kyse siitä, että miten nämä niin kuin lähenee toisiansa, eikä niin, että kenen malli otetaan. Että tavallaan mä ajattelin, että pitäisi varmaan semmoinen ihan avoin foorumi löytää sille, että jokainen saisi tuoda ne omat mallinsa, että sä toit niin kuin oman, ja mä mietin, että siellä kouluterveydenhuollon lainsäädännössäkin sanotaan, siellä ei sanota, että tehdään tämmöinen suunnitelma, tai tavallaan sanotaan, siellä sanotaan, että selvitettävä tuen tarve ja järjestettävä tuki, ja sitten tehdään semmoinen, mikä se on, hyvinvointi- ja terveyssuunnitelma, jos tulee jotakin niin kuin toimenpiteitä ja että miten sitä sitten seurataan. Eli meillä on kaikilla ikään kuin näitä suunnitelmia, ja että se niin kuin, et jotenkin mä ajattelen, että se yhteinen pitää löytää yhdessä. Se ei varmaan ole kenenkään meidän oma, joka nyt niin kuin ikään kuin automaattisesti otetaan muille. Mutta niin kuin mä näytin sen laajan terveystarkastuksen sisällön, niin meillä on varmaan kaikilla se koko elämä siellä arvioitavana. Et ei varmaan voida sen mukaisesti sitä mitenkään jakaa. Voisin lyhyesti tästä jatkaa vielä neuvolan näkökulmasta. Eli että neuvolahan todellakin voi sanoa, että kohtaa kaikki perheet ihan siellä jo varhaisvaiheessa, jolloin lähdetään yhdessä perheen kanssa juuri näiden esimerkiksi laajojen terveystarkastusten avulla ja vastaanotoilla, kotikäynneillä miettimään ja yhdessä perheen kanssa pohtimaan esimerkiksi sitä avun ja tuen tarvetta. Ja varmaan on aika ideaali ratkaisu, että sitten siihen ympärille, perheen ympärille aletaan kokoamaan näitä eri työntekijöitä. Ja toisaalta sitten, kun lapsi siirtyy neuvolasta kouluterveydenhuoltoon, on tietenkin tarkoituksenmukaista, että viesti välittyy sinne, mistä sitten työtä jatketaan. Joo, mä jotenkin niin kuin näkisin niin, että tässähän on viime kädessä oikeastaan eniten varmaan kysymys siitä, että miten sitä yhteistyötä tehdään ja miten sitä kautta esimerkiksi, että nyt hirveän paljon on puhuttu erinäisissä tilanteissa niin kuin tästä tiedon kulun vaikeudesta ja sitten, että tieto ei siirry ja että se on se suurin ongelmatiikka, mutta itse asiassa sehän ei ole mikään ongelma silloin, kun lähdetään oikeasti rakentamaan sen asiakkaan ympärille ja toimitaan aidosti yhteistyössä, että tämä on varmaan se suurin kysymys sit viime kädessä, että miten se tapahtuu, että meillä voi olla vaikka minkälaisia niin kuin hyviä palveluita, mutta jos ei siellä ole sellaista niin kuin voisi sanoa sitä toimintaa tukevaa myöskin niin kuin johdon näkemystä, niin silloin se on erittäin vaikeaa ja varmastikaan ei päästä niin kuin parhaaseen mahdolliseen lopputulokseen niillä olemassa olevilla resursseilla, mitä on. Tämä sosiaalihuollon mukainen palvelutarpeen arviointihan liittyy tavallaan ehkä rajatumpaan asiakasryhmään, että teillä on niin laaja-alaisempi näkökulma. Samalla ajattelisin, että jos esimerkiksi lapsi tulee sosiaalihuollon tarpeen arviointiin, eikä kyse kuitenkaan lastensuojelullisesta tarpeesta, niin tämä oma työntekijyys pitäisi ratkaista sillä tavalla, että lapsella on tiedossa joku turvallinen aikuinen, jonka luo hän voi mennä keskustelemaan asioista, ja sen ei mielestäni tarvitsisi olla silloin sosiaalihuollon ammattilainen.
se on helpommin saavutettavissa neuvolassa, tai neuvolassa, mutta koulussa tai muissa harrastustoiminnoissa tai muuten. Mutta joku ehkä siinä suunnitelmassakin pitäisi nimetä joku henkilö, jonka lapsikin tietää, että tämä on se ihminen sinulle. Ja tälle ihmiselle pitää kertoa, että hän ikään kuin ottaa vastuun tästä nuoresta tällä tasolla. Saanko mä tässä kohtaa vähän kysyä tavallaan, että kun siellä on tavallaan sieltä, niin kun jos ajatellaan, että on tarve tavallaan tähän sosiaalihuoltolain mukaiseen, mutta sitten on myös terveysongelmia, taikka sitten sairauksia tai muuta, niin miten te sitten ajattelette, että se menisi, tekeekö molemmat niin kuin omansa vai kuinka? No mä olettaisin, että tässä on just se monialainen palvelutarpeen arviointi silloin paikalla. Sinne kutsutaan terveydenhuollon ihmisiä mukaan tai mennään miten vaan, mutta kaikki on ikään kuin siinä yhdessä pohtimassa. Et useinhan tilanne on se, että jos lapsella esimerkiksi on vakavia terveydellisiä ongelmia, psyykkisiä tai fyysisiä, niin se kuormittaa perhettä. Vanhemmat voi olla tosi niin kuin vahvoja, tsemppaavia ja hyviä kaikin puolin yrittää tehdä parhaansa, mutta he tarvitsevat tukea. Ja tämmöisessä tilanteessa se, että esimerkiksi se oma työntekijä vaikka huolehti, että heillä on se yksi ihminen, jolle he voi soittaa, että nyt mitä tehdään ja näin. Niin ja tämä ihminen selvittää heidän puolestaan, on sillä tavalla tukena, niin mä luulen, että se on aivan mieletön apu raskaassa tilanteessa. Että yhteistyössä. Joo. No terveydenhuollon puoli ihan varmaan ottaa kopin tästä nyt. Joo, mä mietin, että me ei ole vielä nyt tuotu tähän ollenkaan tätä opiskeluhuollon monialaista yhteistyötä, joka on niin kuin siellä koulussa sisällä tapahtuvaa opiskeluperuspalvelua, joka on siis monialaista. Ja mä ajattelen, että sehän on aina se ensisijainen, niin kuin esimerkiksi kouluterveydenhuollossa monta kertaa, jos jotain todetaan, niin se on niin kuin se, mikä käynnistyy. Ja jotenkin siellähän on siis kuraattori, joka on siis sosiaalialan ihminen. Että nämä mielenkiintoisia, miten nämä tangeeraavat toisiansa ja sitten toista niin kuin sinne, että jos oppilaan ympärille kootaan tämmöinen monialainen asiantuntijaryhmä, niin sinnehän voidaan pyytää ketä tahansa asiantuntijoita. Että sinne voisi esimerkiksi tulla sosiaalitoimesta joku, että kuka tekee minkä suunnitelma missä ja kenen suunnitelma se on. Ja ikään kuin, että tässä on tämmöistä päällekkäistä niin kuin velvoitetta kutsua kokoon ja muuta. Että nämä pitää varmaan, siis varmaan sama joku foorumi voi täyttää monta eri suunnitelmaa ja monta eri kokoonpanoa, kun ne vaan niin kuin sovitellaan. Ja sitten tästä tiedonkulun ongelmista mä ajattelen, että nythän oppilas- ja opiskelijahuoltolaki toi monia uusia vapauksia siirtää tietoa, että se niin kuin selkeytti ihan hirvittävästi tilannetta ja niitä pitää nyt hyödyntää. Ja tämä oli minusta hyvä idea. Mä ajattelin, että esimerkiksi kouluterveydenhoitaja voisi hirveän monelle lapselle olla varmaan sellainen oma työntekijä. Ja silloin kun ei olla vielä missään ihan hirvittävän vakavissa jutuissa, se olisi kauhean luonnikasta ja helposti saatavilla. Ja taas neuvolanäkökulmasta, niin voi ajatella sen tuen ja avun tarpeen löytämiseksi, niin tarvitaan hoitosuhteen jatkuvuutta. Jossain teidän esityksessä oli jo siitä maininta, ja toivottavasti se ei jatkossakaan jää vaan maininnan tasolle, koska meillä on ihan selkeästi näyttöä siitä, että tarvitaan luottamus asiakkaan ja perheen ja sen hoitavan henkilön tai omahoitajan välillä, ennen kuin monestikaan asiakas, perhe alkaa jakamaan niitä kokemuksia, tuntojaan, kenties sairautta tai huonosti voipaisuutta siinä perheessä. Eli että huolehtimalla, että siellä on ainakin se nimetty työntekijä tälle perheelle, ja vaikka me sitten tiimissä yhdessä perheen kanssa työskentelimmekin, niin että mitä kaukaisemmaksi ne ihmiset menee, mitä enemmän niitä on, niin sitä vaikeampaa on ikään kuin sen perheen kohdentaa tai luoda sitä kanavaa, mistä hän sitä apua hakisi. Toisaalta myöskin tämän päivän trendi keskittyminen ja erikoistuminen voi olla haaste, niin kuin jatkaa tai turvata sitä jatkuvuutta. Eli että jos tuodaan liian monia, voiko tuoda liian monia työntekijöitä, että aletaan ikään kuin palastelemaan sitä hoitamista. Sinä hoidat diabeettista, sinä hoidat tuota osaa, sinä tuota osaa, jos ajatellaan ihan perusterveydenhuollon tasolla. Niin taas me ollaan siinä tilanteessa, että on liian monta tekijää. Ja mä haluan vielä sanoa neuvolan osalta tästä niin kuin avun ja tuen tarpeen huomioimisesta ja tavallaan sen arvioimisesta, saiko perhe sitä, mitä tuli hakemaan. Eli että
että ei riitä enää tänä päivänä, että arvioidaan kerran vuodessa tai kerran kahdessa vuodessa, että mitä ne asiakastyytyväisyyskyselyt oli, vaan meidän pitäisi aktiivisesti hoitokontakteissa, perheiden kanssa tapaamisessa aina selvittää, tulitko autetuksi, tulitko kuulluksi. Ja mä tässä sanon lyhyen esimerkin. Viime vuonna tutkittiin 6 viikon ikäisten äitien kohdalta, saiko he apua imetysongelmiinsa. 50% näistä äidistä vastasi, että heillä ylipäänsä oli imetysongelmia. 36% vastasi, että he saivat hyvin avun tai melko hyvin avun. 65% siis tarkoittaa, etteivät he saaneet apua. Eli että mun mielestä on hirmu tärkeää, että meidän prosesseihin sisältyy, voi sanoa jokaisen hoitokontaktiin, se arviointi, tuliko perhe autetuksi ja kuulluksi. Joo, mä Hanna vielä. Ja sitten mä olisi muutamalle kysymykselle, varmaan myös heille tilaa pitää olla hiukkasen. Ja sitten me katsotaan vielä sitten nämä työpaja-asiat ennen kuin me lopetellaan. Joo. No, mä haluaisin oikeastaan vielä tähän sanoa sitten tämän monitoimijaisen arviointiryhmän osalta, että miten me ollaan niin kuin siinä tehty ja ajateltu, että meillähän on muutamia kertoja ollut tässä nyt aikaa kokoontua. Ja se meidän ryhmähän on siis monitoimijainen, että siellä on edustettuna niin kuin monia tahoja. Että ei katsota asioita vain yhdestä näkökulmasta ja yritetty löytää niin kuin niitä yhteisiä näkemyksiä siitä, että mistä me puhutaan, mistä arvioinnista puhutaan ja mikä olisi niin kuin sit ne keskeiset asiat, mitä siinä monitoimijaisessa arvioinnissa tarvitaan. Ja meillä tavoitteena olisi niin kuin saada semmoista, ei niinkään, siis saada semmoista yhteistä kehystä, viitekehystä siihen, että mikä voisi koota juuri näitä niin kuin eri arviointeja, että sen ei tarvitse sulkea pois sitä, etteikö voi edelleen yhtä lailla niin kuin tehdä siellä sit sen oman ammattikunnan niin kuin sisällä sitä omaa spesifiä arviointia, mutta että miten me saatetaan ne arvioinnit niin kuin yhteen yhteiseksi kokonaisuudeksi niin, että lapsi ja perhe myös jotenkin niin kuin pystyy olemaan siinä mukana ja että sitä tietoa muodostetaan yhdessä niin kuin heidän kanssaan, että pyritään luomaan semmoista yleistä yhteistä viitekehystä siihen, jonka ei tosiaan tarvitse sulkea pois sitä, etteikö voi tehdä ja täytyykin edelleen jatkossa tehdä niin kuin spesifejä arviointeja, mutta sitten katsotaan niin kuin vähän niin kuin karttana sitä viitekehystä, että no mitä me jo tiedetään ja mitä olisi ehkä tarpeen vielä niin kuin jatkossa tietää lisää. Eli käytännössä teette pohjatyötä tulevalle, eikö niin, että tavallaan, josta voi jatkaa sitten, että kyllä tavallaan, että meillähän on 2 vuotta kyllä, käytännössä juuri. Lapen aikaa vielä sitten tavallaan niin kuin lähtee eteenpäin sen. Nyt tavallaan, nyt ihan, jaa, täällä on nyt montakin kysymystä jo, mutta muutamalle. Heli Vaarainen Väestöliitosta. Ehkä kommenttiajatuksia enemmänkin kuin kysymyksiä. Mä pohdin tässä, kun puhutaan vanhemmuudesta ja perheestä, niin tänä päivänä todella monet lapset elää ristiriitojen keskellä. He elävät kahta uusperhettä. Niin siksi kun sä sanot esimerkiksi perhe tai vanhemmat ja vanhempi on mukana ja vanhempaa kuullaan, niin eikö olisikin näin, että olisi tosi tärkeää määrittää sitä, että ketä ne vanhemmat on ja mikä on se äidin ja isän uuden kumppanin rooli ja puuttumisen aste ja niin edelleen. Että tämä vaikuttaa tosi tosi paljon siihen lapsen hyvinvointiin, jossa en tosin ole mikään asiantuntija. Mä oon parisuhdepalveluiden, niin kuin ennaltaehkäisevien parisuhdepalveluiden puolella. Joten mä puhun nyt semmoisesta, mikä ei ole mun ekspertiis millään tavalla. Mutta näitä asioita meillä tulee siellä Väestöliitossa hirveästi esiin. Ja sitten mä näin, että tuossa oli äsken tämä lapsen palveluiden tämä hieno kolmikaari, mikä nyt hävisi sieltä. Mutta ennaltaehkäisevät palvelut puuttuu. Ja mä uskoisin, että ennaltaehkäisevät palvelut olisi just tätä, että ne olisi vielä ennen tätä matalan kynnyksen palvelut tulisi ennaltaehkäisevät. Ja se olisi tätä, että tulisi tukea, ei ainoastaan lapsille, vaan myöskin näille vanhemmille näissä hyvin rikkonaisissa ja hajanaisissa perheolosuhteissa. Mä sen verran ehkä tuohon kuvaan nyt tavallaan toi, vaikka siellä puhutaan matalan kynnyksen palveluista, perhekeskustoimintamallista ja kouluilla ja oppilaitos ja lapsen ja nuoren hyvinvoinnin tukena, se pitää sisällään ennaltaehkäistä. Toi on aika lyhyesti avattu tällä hetkellä. Juu. Eli sen ajatuksena onkin, ja tavallaan sen ajatuksena on vielä sekin, että se on vielä sitä ennen.
Eli tavallaan se arjen tuki ja kaikki tällainen, että tavallaan, että yritetään askeltaa vielä siihen esimerkiksi järjestötoimijoiden kanssa niin kuin eteenpäin sen asian kanssa. Joo. Sitten oli vielä täällä, joo. Kiitos. Eli mä oon Tarja Keltto sieltä vammaisten lasten ja nuorten tukisäätiöstä. Mä ehdottaisin tuohon jatkoksi, että jos siihen tulee vielä joku pallero tuohon matalan kynnyksen palveluun, että niistä tulisi kynnyksettömät palvelut. Kiitos. Tuokin matala voitaisiin tietysti jo poistaa. Mua niin kuin, tässä vähän hämään sellainen asia, että toki tämähän on hyvin lastensuojelupainotteinen koko tämä LAPE-ohjelma ja esimerkiksi se tuli mun tutulta, joka on tuolla sosiaalityön opettajan puolella, sanoi, että mitä, et oliko säkin siellä, että eikö se olekin lastensuojelun kehittämisohjelma. Ja nyt mä haluaisin taas täältä muistuttaa, että meitä on hyvin monenlaisia perheitä, monenlaisia tarpeita, ei pelkästään lastensuojelu. Ja sen takia mua vähän, mä yritin kuunnella, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan arvioinnista. Me puhutaan, niin kuin sosiaalihuolto puhuu palvelutarpeen arvioinnista. Kouluterveydenhuolto puhuu hyvinvoinnin ja terveystilanteen arvioinnista, palvelutarpeen arvioinnista, tuen tarpeen arvioinnista ja avun tarpeen arvioinnista. Ja sitten varhaiskasvatuksessa puhuttiin tuen tarpeen arvioinnista. Ja sitten mä halusin vielä nostaa tällaisen kuin toimintakyvyn arvioinnin tähän. Eli silloin kun me katsotaan, että miten ne eri tilanteet vaikuttaa sen lapsen ja perheen toimintakykyyn, niin silloin me tarvitaan kyllä erityisen laajaa arviointia ja sitten vielä mietitään, että mitä arvioidaan ja miten arvioidaan ja kuka arvioi. Et nämä on minusta sellaisia vielä kysymyksiä, mistä meidän pitää sopia, kun me puhutaan yhteisistä käsitteistä. Ja onko se tämmöistä ei-formaalia, eli havainnointia, kyselyä, jolloin lapsi sanoo, että joo, kyllä, ei. Ja sitten kun me mietitään lasta eri kehitysvaiheessa, niin mitä ne tarkoittaa ne lapsen sanomiset. Eli, ja sitten kun Marke puhuu siitä avoimista vastaanotoista, niin mä näen, että ne on niitä erityisen tärkeitä, jos mä katson niin kuin lapsen ja perheen näkökulmasta. Niin ei lapsi ja perhe tarvitse niitä tilastoja, että miten perheet yleisesti voi Suomessa. Ne tarvitsee tietoa siitä, että saisiko mun lapsi nyt sen lääkereseptin tai sen haavanhoidon vaikka. Ja perhe tarvitsee niitä akuutimpia. Mä ajattelen näitä oppilashuoltoa hyvin paljon myös tämmöisenä lasten työterveyshuoltona. Elikkä sitä ei niin kuin missään nimessä saisi hukata sitä avointa vastaanottoa. Se mikä mä vielä mietin ja muistutan vielä, että tästä vammaisten lapsen äänen kuuluminen, elikkä sekään ei riitä, että jos me perustellaan jotain niin kuin päätöstä sillä, että tämä on niin kuin lapsen parhaaksi, että jos me ei olla edes kuultu, jos me ei voida kirjata sinne, että lasta on kuultu ja lapsi on voinut esittää näkemyksensä. Eli myös vammaisella lapsella on oikeus esittää se näkemys ja jos me perustellaan jotain päätöstä lapsen oikeudella ja lapsen ensisijaisuudella, niin ilman näkemyksen selvittämistä sitä ei voi tehdä. Ja nyt on just tullut Lastensuojelun keskusliitolta hyvä opas vammaisen lapsen näkemyksen selvittämiseen. Se löytyy netistä avoimena. Kiitos. Joo, mä annan yhden ja sitten mä ajattelin, että pikkusen voitaisiin varmaan tätä ehkä LAPEn painopistettä vähän korjata. Joo, kiitoksia hyvistä puheenvuoroista, mutta nostanpa tähän sen lapsen vielä keskiöön. Lapsen ja perheen. Ne perheet, jotka on ollut kaikkien näiden palveluiden piirissä, mitä nyt tässä esiteltiin, siellä on se asiantuntijuus. Siellä on se kokemus, näkemys, tieto, mikä mättää. Ja aika monella perheellä on myös tieto, että mitä pitäisi tehdä toisin. Nöyrä pyyntö ja toive, että LAPEssa kuullaan paitsi TAVIS-perheitä, kuullaan lastensuojeluperheitä, kuullaan eroperheitä ja niillä, joiden perheenjäsenä on vammainen lapsi. Siellä on se asiantuntijuus, oman elämän asiantuntijuus ja kokemus. Joo, hyvä. Tämä lastensuojeluasia, joka nousi tässä nyt, tietysti se kehittäminen, se on tärkeää. Ja kun ajatellaan, tuolla on nyt, jos katsotaan tuota kuvaa, mikä tuolla on, siellä on vaativien palvelujen ja erityistason palveluiden ja sitten matalan kynnyksen palvelujen. Ja LAPEn tavallaan tavoitteena on painopisteen siirtäminen kohti edistävää
toimintaa ja ehkäisevää toimintaa, eli sinne enemmän siihen suuntaan. Eli se, sen tavallaan, mutta se ei poissulje tätä muuta kehittämistä myöskään. Ja olen pahoillani, jos tämä on näyttänyt tässä niin kuin vahvasti sillä tavalla, koska se tarkoitus on mennä tämän lasten, nuorten ja lapsiperheiden palvelujen kokonaisuutena. Hän haluaa lyhyen replikin. Olemme yliajalla nyt jo tässä kohdassa, eli teille jää 2 sekuntia on sitten se repliikki. Joo. Eli nythän se LAPE toteutuu siellä maakunnissa ja kunnissa, ja nyt on tehty niitä suunnitelmia. Ja itse ainakin, kun meidän LAPE-hakemusta ajattelen, niin se ei ole todellakaan lastensuojelupainotteinen tai muuta, vaan että myö nimenomaan minun mielestä uskoakseni ollaan löydetty se LAPEn punainen lanka. Hyvä, kiitoksia. Teillä oli näkyvissä, kiitos teille, että puheenvuorokäyttäjille ja paneelissa olijoille ja kommenttipuheenvuoroistanne. Ja kiitos teille kaikille tästä aamupäivästä. Ja sitten noi iltapäivä olisi tällainen. Eli nyt me ollaan vähän ipistetty teidän lounastaukoa, mutta eli haluatko Päivi tarkemmin sanoa, että missä kaikissa tiloissa. Joo. Elikkä kokoonnutaan tässä aulassa, mikä on, missä oli noin kahvit aamulla, niin 12.45. Ja jos joku myöhästyy, niin mä jätän mun puhelinnumero johonkin tuohon, niin mä sitten voin ohjata oikeaan tilaan, että ei tarvii hätääntyä. Elikkä ensimmäinen teema on, kuinka mahdollistetaan helppo pääsy palveluihin, ja Katriinan johdolla se tapahtuu täällä salissa 1, ja ohjeet siihen tulee sitten täällä iltapäivällä. Ja sitten teema 2, avun ja tuen tarpeen lapsi- ja perhekeskeinen arviointi perhekeskuksessa, ja Marjatan johdolla lähdetään sitten tästä aulasta, ja Marjatta on tuolla oven vieressä. Ja sitten teema 3, avun ja tuen tarpeen lapsi- ja perhekeskeinen arviointi koulussa ja varhaiskasvatuksessa, ja Susannan johdolla sitten samaan suuntaan kuin Marjattakin lähtee, että jakaudutaan tuossa aulassa sitten. Ja jos on epävarmuutta, että mihin haluaa mennä, niin kyselkää Susannalta, Marjatalta ja Katriinalta myyntipuheita. Elikkä lounas on siis tuolla alakerrassa, ja kokoonnutaan sitten 12.45 tässä